No niin, nyt meillä on Kauhavalla valmiina Atso Järvenpään näyttely täällä Kauhavan kirjastolla Kaari Galleriatilassa. Ja ollaan tänään saatu valmiiksi tämä ja tänään on avajaiset kello 17.00. Ja tämä näyttelyn nimi on Veristen metsän reunain juurella ja Atso on seinäjokinen uudehko taiteilija ja tästä näyttelystä tuli mun mielestä erittäin hieno. Olin assistenttina täällä ja katsotaan minkälainen se tuli. Taiteilijasta nousee höyry. Tässä on vähän höyry.